rauhoittaa, mä pelaa Marshallille. Marshall vastaa Comithier. Marshall mä haluaa lähemmäs korja. Haastaa hieman kevyempi mä raketin sen Comithierin ja mä tämä päätös kannattaa. Taitavaa mä pelin tekijää vastakkain. Donaldson. Käyttää Paynein pallo screenin, että tämän jälkeen me hakeemme Paynea korinalta syötöllään ja me tuo syötön innomaa. Donaldson, 4 sekuntia hyökkäysaikaa jäljellä. Donaldson kaukaa lähtee, 3 pisteheitto, mutta se ei haittaa. Tästä Donaldson häntä keskeltä ajamaan korille. Comithier vastassa on vaara. Hypyttää vaaraa, ottaa heiton ja tuo heitto koriin ja lisäksi vielä 5 sekuntia hyökkäysaikaa jäljellä. Koivisto tavoittelee vaaraa, mutta tuo syöttöväli Iinimen ja KT peristää King. Loppuun saakka ja Tseva King. Comithier. Comithier ohi Nymanin. Loppuun saakka ja Comithier viimeistelee 2 pinnaa lisää KTPlle. 5 sekuntia jäljellä. Donaldson lähemmäs korja, kova suoritus Donaldsonilta ja kova myöskin nämä KTP-kalota tuo lopputulos. Kun Donaldson luupottaa varmasti pallon koriin, Nyman nämä vaparin kulmasta heittomme takarautaan ja Timonen lähtee työtämään palloa toiseen päähän. Syöttää sen Kingille. King vastaa innamaa ja King onnistuu 2 pistettä. Ensimmäinen onnistunut 3 pisteen heitto. Toisella yrittämällä kynnyt Omar Payne. Näyttää, että jos hänelle palloa pelataan, niin sen voi pelata aika korkealla. Koret ottaa, kun hidastuksessakin nähtiin, niin oli. King. Lufileemme tykkäämässä screenejä. King, kolmonen. Ja King, onnistunut kolmonen. King. Siinä erinomainen liike Kingiltä. Hän ei kuitenkaan onnistu, mutta siellä oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Lufileemme nappaa hyökkäyslevypallo. Pelaajat ovat ehdottomasti kyseessä. King. Samalla kun Donaldson kaapuu nopeasti nostaa, nousee sieltä kentän pinnasta, me pelaa pallon Kingille ja Kingemme. Tästä taisteluparista me tässä hyökkäyksessä me vie pidemmän korre. Siellä on King ollut tämän ottelun pistekukku. 17. Hänelle tyypillinen heitto ja me myöskin tyypillinen lopputulos, kun katsotaan tätä ottelua. Innamaa. Peinillä siellä vastassaan King screenin tilanteen myötä ja vihdoin viimein Peinille myöskin pallo saadaan tuonne ja maalla tulee alueelle ja Pein tekee. Vähän korinen on ollut tämä kolmannen jakson alku. Kun Donaldson loppuu saakka. Vaaran käsistä pallon hakee Donaldson. Donaldson nämä. Hyvä syöttö Nymanille Donaldsonilta ja me sieltä nämä. Ilmas takamielen 4. kori ottanut syöttö ja ero 6. Adamu. Antaa pallon Donaldsonille. Donaldson vastaan Timonen. Donaldson. Payne. Ja Payne. Yksi pomppu. Saa vasemmalla kädellämme yritettyä nostaa palloa koriin. Ei siinä onnistu. Donaldson kipittää toiseen päähän. Ajaa loppuun saakka. Ja Donaldson onnistuu nostamaan pallon koriin. Ja me tilanteesta virhe. Ja yksi vapaaheitto. Innamaa ja nyt Nyman. Pihlajamäki. Kiire tulee ratkaisu ottaa. Pihlajamäki heiton aikaiseksi saa ja melkoinen suoritus Tomas Pihlajamäeltä. Joka steppää kolmosista. Teemu Rannikko puhui. Takarautaan menee tuo heitto. Iidi hyökkäys levypallo ja Iidi emämän. Janalssonin kolmoset. Ero 7. Comithier loppuun saakka ja Comithier. Pallo koriin ja tilanteesta virhe vilpaa pelureista. 60-70. Adler vastaan King. Adlerme pyörähtää päädyn kautta ohi ja onnistuu siinä. Pallo pitämään hallussaan ja se myöskin toimittamaan korin. Lufilein kääntää vielä Comithierille. Comithier hakee siinä heikolla syötöllä King ja Payne riistää tuon ja Payne! Lyö palloa alaspäin. Innamaa. Donaldson vastassaan Comithier. Pelaa palloa Paynelle ja Payne! Vastassa toinen 4 virheemme peluri KTP:ltä Henttonen. Donaldson. Timonen ottaa hänet vastaan, mutta se vastaanottoma. Timonen. Iidi. Jälleen käy sekunnit vähin kellosta. Iidi puskee väkisin korille ja väkisin myöskin. King. Mutta täytyy kyllä jälleen niin Adlerissa tuosta nuoresta iästä huolimatta, niin uskaltaa ottaa tuollaisia ratkaisuja, niin itse luottamus. Se on iso asia koripallossa ja sitä löytyy nyt!
Michael Fiilane. Palloskriini kelpaa jälleen Kingille. Sen jälkeen King löytyy hyvällä syötöllä. Vastassa on Koivisto. 5 sekuntia aikaa ratkaista. Pihlää Mäki hakee syötöllä Iidiä, mutta Donaldson uhkaisee tuon syötön. Ja Donaldson nopeasti toiseen päähän ja Donaldson siirtää Vilpaa johtoon. Ensimmäistä kertaa avaus. KTPlle äityy mahdollisuus, kun Donaldson ei mene pallo koriin. King ei saa myöskään palloa pidettyä omilleen, mutta Innamaalle se päätyy ja Innamaa jälleen vapaaehto viivalle. Kyllä onnistuu ja Mihalovic näyttää siinä toimitsijapöydälle, että aika lisän haluaa.